Sitä vähän ajelisi tuolla vanhuksella vielä. Onkohan viimeiset kelit ainakin tuolla jäällä. Kuitenkin mennään jo kohta huhtikuun puoliväliä, niin alkaa pikkuhiljaa kelit mennä huonompaa kuntoon. Viimeiset päräyttelyt ja joutaa talviteloille niin sanotusti. Tässä onkin nyt ihan semmonen kohtalainen keli täällä jäällä, ei oo vettä ja pikkasen tuo pinta rikkoutuu, niin se tuli kelkatelallekin tekee parempaa. Voitelee nuo liukukiskot, niin sen puolehan mä tänne alun perin läksinkin ajelin. Mä kävin kattoo tota hakkuutyömaan jälkeen, mä siitä laitan pienen tuon ilmakuva pätkä, mitä siitä tuli pörrätty kopteri kanssa, siitä katsottu sitä. I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail so depressed.